Meillä täällä Lahden virastotalon katolla on aurinkopaneeleja noin 1400 metrin alueella. Ne tuottavat muutaman prosentin talon sähkön käytöstä. Aurinkopaneelit maksavat itsensä takaisin noin 10 vuodessa. Paras aika tuotannolle on juuri alkamassa. Paneelit tuottavat eniten sähköä maalis-lokakuun aikana. Vaikka lunta on vielä paljon, sulavat lumet tummien paneelien päältä melko nopeasti. Aurinkosähköjärjestelmä mahtui helposti tänne 70-luvulla rakennetun talon ilmanvaihtokonehuoneeseen. Inverteri muuntaa paneelien tuottaman tasavirran sähköjärjestelmään sopivaksi vaihtovirraksi. Käytämme paneelien tuottaman sähkön pääosin rakennuksen ilmanvaihdon ylläpitoon. Ilmanvaihto on ison talon suurin yksittäinen energiankuluttaja. Talossa toimii 13 eri virastoa, joissa tehdään yhteensä noin 350 henkilötyövuotta.